Yeah, my mama cried. Tell me I'm with my homies and yeah. Shout out April. Say nah. Yeah. Alright. Yeah. Had to go to LA for the one I had to vibe out. Just caught a charge, had to hide down. Yeah. Ei, jos oot uusi mun kanavalla, niin moi. Kiva nähdä ja vanhoille, good to have you here. Okei, skipataan juttelua ja aloitetaan suoraan meikkaaminen. Eli ennen meikkaamista mä rasvaan aina mun naaman, mä käytän Nivea Soft rasvaa ja Lushin kasvovettä. Mä aloitan pohjustusvoiteelta, tää on L'Orealin jotain Nude Magic Blur Cream. Ja koska se on tyhjä, niin mä leikkasin sen auki, että mä saisin käytettyä loputkin siitä. Life hacks. Leader, dipped off in the hills, went to Porterville, yeah. Girl, you're gone now, and no, baby, don't call me no more. Tummille silmäalusille mä käytän tätä punaista peitevoidetta, ja tää on Makeup Storen Cover All Mix. Went back to the homeland, had to tell the niggas what I did in your hometown. Everybody know we probably would have made a list. Ja tota keltaista mä laitan vähän sen mun leukaan. Ja mulla on meikkivoiteen toi L'Orealin True Match. Ja mä laitan sen vähän mun käymän selälle ja sit levitän sitä mun kasvoille with the Beauty Blender. Got mad when you did things, yeah. You was fucking and you did dirt too. We would argue, but you never hit my phone, boo. Moved up and I feel good, shit. Roll palm trees and I made a hit for you. Billboards right the city with your face on it. Sponsored by Coke 8. It is time for the eyebrows. Ja mä hävitin mun kulmaharjan, so we're using this. Toi on kai ripsiharja. Tekee työnsä ihan ok. Ja poikkeuksetta aina mä käytän Anastasia Beverly Hillsin Dip Brow sävyssä Dark Brown. Ja rehellisesti ei ole mitään parempaa. Ei, eyebrows on flick. Sitten mä harjaan niitä vähän sen ja käytän Lumenen tuollaista kulmageeliä. Ja sit jotta mun kulmakarvat ois cleanit ja smoothit, mä siivaan mun sotkut tuolla Fit Me peitevoiteella. Sitten seuraavaksi mä käytän tällaista NYXin Sculpt and Highlight Face Duo peitevoidetta. Mä käytän tuolla tummempaa, sillä mä teen mun contour. Bitch, I got it, yeah, I got it. If you need it, get it speedy, like underlay, yeah. Sitten mä laitan sitä kaikkialle, mistä mä haluan varjostaa, eli mun otsaan, mun poskille. Teen vähän nenään varjostuksia. Ja mä laitan sitä kans mun huulen alle ja vähän mun leukaan. Sitten koko homman mä levitän tällaisella pienellä beauty blenderilla. It's so cute! Ja tämän levittämisessä pitää nähdä pikkasen vaivaa, ettei se näytä oranssilta. Esimerkiksi vaihoin nyt tuohon isompaan beauty blenderiin. Sitten mä teen vähän korostuksia tuolla Fit Me peitevoiteella. Mä laitan sitä sinne, minne mä laitoin varjostuksia. Sitten vähän nenän päähän, nenän varteen, silmien alle, otsaan ja leukaan. Sitten mä laitan mun Beauty Blenderilla tota L'Orealin True Match puuteria kaikkialle, mihin mä laitoin sitä peitevoidetta. Ja lopuksi levitän sitä vielä vähän ihan tavallisella puuterisiveltimellä. Next up mä käytän tätä Hoola aurinkopuuteria ja mä laitan sitä tuolla siveltimellä kaikkialle, mihin mä tein aiemmin niitä
varjostuksia. Sitten mä laitan tällaista Benefitin poskipunaa tuomaan vähän väriä. Seuraavaksi mä käytän Balmin Mary Luminizer korostuspuuteria. Mä laitan sitä mun nenään, poskipäille, huuleen, otsaan ja vähän leukaan. Man, I just want that glow. Okei, seuraavaksi mä käytän Too Facedin Shadow Insurance silmämeikin pohjustusvoidetta. Sitten mä otan oranssia sävyä mun Urban Decay Full Spectrum paletista. Ja mä levitän sitä mun silmäkuoppaan ja vähän sen yläpuolelle. Nyt mä otan mun Kat Von D Shade and Light paletin ja otan vähän vaaleampaa oranssia. Levitän sitä saman kohtaan, mihin sitä edellistäkin luomiväriä. Ja sit seuraavaksi mä otan mun Too Facedin Semi Sweet Chocolate Bar paletin ja otan sitä oranssia peanut butter sävyä. Ja levitän sitä vähän tarkemmin tohon silmäkuoppaan, että se tuo vähän syvyyttä. Sitten mä menin takas tuohon mun Kat Von D:n palettiin, otin vaalean oranssia sävyä ja levitin sillä vielä lopuksi. Ja nyt mä otan peitevoidetta taas ja muotoilen sen muodon, joka tekee sen cut creasein. Ja tää tuo sitä terävyyttä, koska se poistaa siitä sen ylimääräisen luomivärin. Sitten mä otan vaaleanta sävyä tosta mun Chocolate Bar paletista. Sitten mä korostan mun kulmakarvaa tuollaisella champagnen sävyllä. Lopuksi mä laitan eyelineria ja mä käytän Maybellinin sellaista geeli-eyelineria. Ja sit mä laitan tekoripset. Okay. That part. Beggars can't be choosers, bitch, this ain't Chipotle. That part, hey. That part. Lopuksi mä laitan huulikilta, sit mä laitan vielä mun alaluomelle oranssia peanut butter sävyä, laitan setting sprayta, and that is it. Kiitos, että katsoit tämän videon, toivottavasti tykkäsit siitä ja kommentoi ihmeessä alas, että mitä videoita sä haluaisit nähdä mut tulevaisuudessa. I will see you next time. Ei. What can they do to me? You murder me, I will live for eternity. If I survive, then I'm coming for you personally. You heard of me, we don't need no security. Stones in my jewelry. What can they do to me? You murder me, I will live for eternity. If I survive, then I'm coming for you personally. Greece. Pledge allegiance to the blood pump until I leak my last leader. Here's my one love, and all these angels got their guns up.